Niin siis joku Rotti Records. Oh yeah. Hei. Pane ja sone papiinit, Stepa Pyssykylästä, Dima Paltamosta. Ja meillä on dränkkiä, vuokra, autoja, kaupunkilaskanoja ja maalaisnautoja. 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 Tänne tullu jäähäksi, minnekään on kiire. Räppi on laid back ja siinä on video ja viive. Sehän ei jää siihen, tää jatkuu loppuun asti. Katsotaan miten tää show päättyy ehdottomasti. Pusket vaan omana ittenä, terveenä ja kippeenä. Jos en ne dikkaa, niin entä sittenhän? Ketä kiinnostaa? Ei yhtään ketään. Välität muiden mielipiteistä ja mennään mettään. Vaali on nyt saakeli, aito Westsideri. Jolle kiinnostaa perse nuolia ja Dick Rideri. Kaikin kääntämistä haukun heti keulaa. Niin kuin äsken matsi vaihtaa suosikki seuraa. Tänään otetaan linkkiä, vanhan kuoman pöllö. On lauantai-ilta kello 5 eikä auki töllö. Missä on the cop, siellä on Anfield Road.